rahan raatokärpäsen. Kansat eivät sodi huvikseen keskenään. Ne pakotetaan, suostutellaan, yllytetään, tappamaan toisiaan. Kansat eivät tee sodan julistuksia. Valtaa pitävät niiden nuket ja pinasotilaat julistavat sotia. Koneisto vaatii purtavaa. Ahneus kasvattaa pyöveleitä. Jokaisen tykin valmistajana toimii taloudellinen tahto ja mahti. Sama valta luo ihmiselle uusia turhia tarpeita, toteuttaa heidän haaveitaan, väittää heidän olevan niiden arvoisia. Taloudelliset voitot, luonnonvarat, markkinat ja halpa ihmistyövoima ovat rahan raatokärpäsille virta ja hunajaa. Kun valta puhuu sarjatulella, ruumiskellarit täyttyvät. Sodan tuotteistaminen on tehnyt tappamisesta tuottavaa teollisuutta. Kuoleman pörssikurssi on korkealla. Kuolemaa voi kierrättää, ostaa tai myydä vapaasti. Sotilasliiton tappajista on jalostettu kuoleman moniammatillisia osaajia. Rauha tarkoittaa oikeutta aloittaa sota rauhassa. Sota on aikakautamme moraalin haiseva selkäruoto. Rauhan Nobel on sodan jumalan kolmas kives. Sodan tärkein voitto ei ole sotilaallinen. Sodan tärkein voitto on liikevoitto.